kunnes veljekset irtautuvat toisistaan. Hakanpää pyörittää viivan alla. Talberi seuraa. Hakanpää pelaa Kukkoselle. Koblicek maalilla. Engrenin hyvä torjunta. Tässä vaihdossa nyt Radek Koblicek Kärppien ykkösessä Lasun ja Leskisen rinnalla, kun Jussi Jokinen on siis poistunut pukuhuoneen puolelle. Ja siellä on sitten tuttu keväinen näky. Lasse Kukkonen ilman kypärää pienepaini keskellä. Pelaa Mutinille ja Mutin puolestaan Quincille. Quincy hakee avausta ja siellä kärkyy Talberi. Talberi pääsee kiekkoon Teemu Talberin rystylle. Vie, mutta vie ohi maalista. Sitten Santala ja Santala laukauksen Vehviläinen torjuu ja heittäytyy päälle. Olipa Kyle Quincyltä loistava avaus omista. No joo, siinä oli taas niinku koko ton puolustus tai ton ala pakkipari ja maalivahdi, niin sanotaan nyt tällään yksinkertaisemmin, kun ei sanat meinaa muuten tulla suusta, niin ensin Engberg pelaa Mutinille. Mutini ei mene hakee kiekkoa, vaan tarjoaa muutaman metrin sivuun. Saa sieltä kiekko, pelaa sen noilta puolta Quincylle, joka pistää pystyyn. Mielessä minuutti minuutilta enemmän. Toisessakin erässä nähtiin kaikenlaista. Lundell, Quincy, Lundell. Lundell sieltä O'Connorille. Sailio ajaa, mutta jättää taklauksen loput loppuun asti vetämättä. Mihail Kristoff kääntyy, laukoo kiekon maaliin! Mihail Kristoffin käännöslaukaus ranteella yllättää nyt Atte Engrenin. 2-0-6, kolmatta erää pelattu ja maalihanat auki tähän otteluun. Ja haarojen välistä tunnelista se nyt lurahtaa sisään ja Kärpät menee 1-0 johtoon. Joo, siinä oli IFK:lla ihan hyvin kiekko hallussa tuo omassa päässä, mutta ei saa pelattua siitä loppujen lopuksi sitä ulos ja siitä Kärpät kääntää taas. Kristoff hakee vaan hyvän laukauksen tuosta noin. Tässä on kääntynyt, tulee maalin takaa, pomppaa tuohon noin vähän tuonne erikoinen tilanne. Meneekö Quincyn jalkojen välissä, tekee siinä pienen Engrenille ehkä pikku maskin siihen ja sen jälkeen on vaikea torjua. Ja kiekko maalissa 1-0. Lasu vastaan ottaa Ikosen taklaukseen, Kivihalme. Taustalla Leskinen kärkyy, pääsee pomppimaan kiekkoon kiinni. Leskinen hakee vielä sinne, Jokinen mukana. Ja Jokinen, yrittikö siinä sitten Patian kautta tavallaan Leskinen Jokiselle vai mikä tuo haku lopulta oli? Ei ihan suoraan ratkaisua itse siinä lähtenyt tekemään. Leskinen ja Jokinen kulmauksessa. Lasu maalilla, Kivihalme, IFK väliin, Ikonen ja alueelta pois. Keskialueella Jääskä, vastassa Jokinen. Kiekko on Lasu ja uudelleen Leskinen läpi. Ville Leskinen yksin läpi ja Engren seuraa ja estää Leskisen maalintekoaikeet. On nyt jo toisessa kulmassa. Taustalla Mutin vaihtoon ja O'Connor tulee tuohon viivamieheksi, mikäli paine pysyy alueella. Ei pysy, kun Jussi Jokinen hakee Leskistä. Ja nyt on Leskinen kolmannen kerran irti tänään. Ohi menee tällä kertaa. Joten kolmaskaan luoti ei osu. Jokisen hyvä avaus. Kangasniemi, O'Connor ja nyt Pitkänen. Mennään toiseen päähän. Pitkänen kokeilee itse. Pomppu keskelle. Jatko siitä. Ja Vehviläinen selvittää. Quincy oli hyvin tuossa kakkoskiekossa yrittämässä. Tässä Ville Leskisen kolmas läpiajo tänään. Se oli Jussi Jokisen hyvä syöttö tällä kertaa. Joo, siinä olisi ollut mahdollisuus tappaa toi peli, mutta kiekko pyörii sen verran. Tuommoisia tulee tuommoisia läpiajoja helposti tietysti tässä pelin lopulla, koska sen takia painekin siirtyy tuonne aina sen puolustavan joukkueen päätyy helpommin, koska totta kai otetaan riskiä enemmän hyökkäykseen. Ajatellaan kaikki tilanteet hyökkäyksen kannalta ja silloin saattaa jäädä joku selän taakse. Ryan O'Connor tässä ykkösylivoima viisikossa. Tyrväinen yrittää sieltä O'Connorille ja nyt on työmenossa Jasper Lindstedt läpi. Eronen on vähän myöhässä, mutta Engrenin patja välissä. Engren pitää kulman kiinni ja nyt on hirvittävä mylvintä Raksilassa päällä. Ja tämän jälkeen kiekko ja paitsio vihellys tulee. Nyt on niin kova vihellys täällä katsomossa, ettei vihellyksiä kaukalosta kuule. Yleisö vaatii tuosta Jasper Lindstedtin läpiajotilanteessa tuomioita. Tuomaristo ei reagoi. Eronen. Engren maalillaan, kun aloitus on siitä hänen edestään, mutta on varmasti aivan seuraavilla hetkillä lähdössä sieltä ulos, jos IFK pääsee kontrolloidusti keskialueen yli ja siitä eteenpäin. Nyt laittaa Keränen alueelle ja Engren lähtee nyt maaliltaan. Kuudes pelaaja on Santala, joka hyppää nyt jäälle, mutta Kärpät pääsee kiekkoon, tyhjä maali, Jokinen, Leskinen ja Leskinen sijoittaa sisään. Jokinen syöttää ja Ville Leskinen heittää tyhjää maaliin. Kolme kertaa Leskinen läpi tänään, ei onnistunut aivan, mutta nyt onnistuu tyhjiin. Kaukaa tuolta puolustus sinisen tuntumasta. 2-0, 2 minuuttia jäljellä. Santalan takana on Eronen, siellä
Ja sitten Quincy tuossa vasemmalla takaviistossa. Minne kiekko tulee? Se tulee Eroselle. 1.5 minuuttia jäljellä. Eronen pelaa Turellille. Turell, Quincy, laukaus. Sen Kärpät blokkaa toinen ja sekään ei mene läpi. Ja Leskinen pääsee tästä myös puttaamaan sitten toisen tyyliin. Ja tämä on nyt sitten kyllä tämän ottelun kannalta se viimeinen naula. Ville Leskinen tekee toisen osuman tyyliin. Ja se on 3-0. 1.20 kellossa. Kärpät ottaa kyllä toisen kiinnityksen loppuottelupaikkaa. Joo, siinä IFK saa vielä hyökkäysalueella aloitusvoiton ja pääsee ampuukin pari kertaa, mutta siellä on niin hirveä lihamuuri edessä. Ja tossa noilla hetkillä niin kukaan hyökkääjä ei halua päästää noita laukauksia läpi, vaan kaikki kiekot koitetaan syödä keinolla millä hyvänsä. Ja lämmin sarja, hieno sarja. 2-1, mutta kun joukkueet ovat näin tasoissa tällä hetkellä pelillisesti, mitä 3 ottelua ovat näyttäneet, niin aivan auki on tämä tilanne vielä.